Haastattelussa Salomaa ja Viitanen Olssista tänään erän vieraina ja loistokas voitto jännän matsin jälkeen 9-7. Miltä se näytti se erä Olssi-peli noin kaiken kaikkiaan? Joo, no sanotaan aika rikkonainen peli oli. Paljon tuli jäähyjä ja paljon erikoistilanne pelaamista tuli siihen. Se sekoitti osittain meidänkin pelaamista siinä. Mutta kyllä mä näkisin, että paljon hyvää oli siinä pelissä ja paljon myös korjattavaa. Paljon tuli helppoa virheitä. Mitä se oli pelaajan näkemys tämän päivän matsista? Ihan vaihtelevaa oli. Aika vauhdikas. Sulla on myös kokemusta entisenä eräläisenä tästä vastustajajoukkueesta ehkä vähän syvemmältä. Eli oliko erän peli sellaista, kun sä odotitkin, että oliko tuttuja kuvioita ja muuta? Joo, oli siellä paljon tuttuja asioita ja Palovaron Pete tunnen pitkältä ajalta. Et siellä on kyllä niin oli jotain odotettavissa, mitä näkyy myös siellä kentällä. Mutta oli myös uusia asioita. Eli terveisiä Petelle tässä kohtaa. Seuraava peli on sitten pääsiäislauantaina Oulussa. Lähdetäänkö siihen jotenkin eri tavalla? No se varmaan nähdään sitten. Vähän liian aikaista heti ensimmäisen pelin jälkeen. Pitää rauhassa katsoa peliä ja miettiä, muutetaanko jotain ja mitä muutetaan. Mites sun mielestä, millä asenteella lähdetään seuraavaan matsiin? Erä tulee vastaan. Selvä. No, kuka voittaa mestaruuden tänä vuonna? C98 pojista. No tietysti Olssi. Selvä. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos.